Lyhymatematiikan YO-tehtävä keväältä 2019, tehtävä numero 5. Ja tämä tehtävähän on maitotölkki. Paljonko tölkissä on ilmaa? Maitotölkki, aineisto 5A, mikä näkyy tuossa vieressä, sisältää 1,75 litraa maitoa. Tölkin pohja on neliö, jonka sivun pituus on 9,25 senttimetriä. Tölkin sisäosan kokonaiskorkeus on 23,0 senttimetriä ja sen alaosa koostuu suorakulmaisesta särmiöstä, jonka korkeus on 20,0 senttimetriä. Tölkin yläosa muodostuu pyramidista. Kuinka paljon ilmaa on avaamattomassa maitotölkissä? Lähdetään miettimään. Merkataan ensin tuonne maitotölkkiin noin kaikki, eli tuo kokonaiskorkeus tuolla tölkin sisällä, eli tuolla keskellä on 23 senttimetriä. Pohjan sivun pituus 9,25 ja tämä alaosan suorakulmaisen särmiön korkeus 20,0 senttimetriä. Niin silloin tämä pyramidi, mikä täällä yläpuolella on, niin sen korkeushan on tietenkin 23,0 miinus 20,0 eli 3. Sen korkeus on 3 senttimetriä. No, kerätään niitä muita tietoja. Sitä maitoahan oli 1,75 litraa. Ja 1 litra on 1 kuutio desimetri, joten 1,75 litraa on 1,75 kuutio desimetriä. Koska nuo kaikki mitat tuolla meillä oli senttimetrejä, niin muutetaan tämä senttimetreiksi. Eli tilavuuksissa suhdeluku noiden yksiköiden välillä on 1000. Ja nyt kun mennään tuolta kuutio desimetristä kuutio senttimetriin, niin kerrotaan 1000:lla toi lukuarvo. 1750 kuutio senttimetriä. Pyramidin tilavuus saadaan taulukkokirjasta on 1/3 kertaa A kertaa H, missä A on se pohjan pinta-ala. Ja tässä tapauksessa se on toi neliö, mikä siellä on, eli 9,25 toiseen. H on pyramidin korkeus, joka meillä on toi 3. Sitten toi alaosa, eli särmiön tilavuus, saadaan A kertaa HS. Mä nyt merkkasin HS:llä tonne, että se eroaa tuosta toisesta H:sta. Eli pohjan pinta-ala kertaa korkeus. Pohjan pinta-ala on toi sama, siellä on toi sama neliö, eli 9,25 toiseen. Ton alaosan korkeus on toi 20. Nyt voidaan laskea ton tölkin tilavuus. Sehän on tietenkin toi pyramidin tilavuus plus särmiön tilavuus. Saadaan sieltä noin 1796,8. Ja näähän on nytten kuutio senttimetriä. Joten ilmaa siellä tölkissä on. Vähennetään tosta tilavuudesta se maidon määrä. Sieltä jää 46,8 kuutiosenttimetriä, joka on noin 47 kuutiosenttimetriä.